Joo, eli nyt tilasin tähän e-grippiin Eggdrasilta tämän itse rakennettava vastuspohja. Tuosta kun pyöritellään, noin. Tämän näköinen on tiellä tämä. Siihen se laitellaan. Ja sitten siinä tulee mukaan pumpulia. Sitten tullut lankko, mistä pystyy niitä tekemään. Pikkunen ruuvimeisel. Sitten siinä tullut kolme valaamistehtyä ja tämmöistä. Tänne se sitten tuikattiin ja siellä on tämmöiset pikkureijät. Reijät, mihinkä ne nuo langanpijät tullut. Nuija. Pyöritellään ruuvit kiinni. Tuon näköinen se on nyt. Kostutella nämä nesteellä tämä pumpuli tieltä. Joo, jotakin RY4 on siinä. Sitten pistetään vaan tuo hattu. Hattu tuohon päälle. Tänne vaan ruuvallaan kiinni sitten. Voi sitten jossain vaiheessa katsoa tarkemmin, miten näitä pyöritellään. Pyöritellään tästä langasta. Eihän tämä nyt mitään tähtitiedettä ole. Että. Tässä on hyvät mallit. Mallit sitten, minkälaisia niitä kannattaa tehdä. Testattavas nyt, että miten se nyt höyryy. Joo, kyllä siinä on ero kuin yöllä ja päivällä. Päivällä nyt kun vertaa tuohon valamisvastukseen, mikä siinä on, niin höyryn tuotossa on ero ja paljon täyteläisemmät savut tullut. Ja se ero on kanssa, että pystyy niinku täysillä tehoilla nyt ajamaan tätä, että niissä valamisvastuksissa niin minä huomasin sen, että kun pisti täysille, niin se rupeaa jo semmonen vähän semmonen palanut maistumaan. Tänne vähän saattaa niinku kerähtee jopa. Että kyllä minä suosittelen tähän e-grippiin hommaman tuo itse rakennettava vastuspohja. Vastuspohja, jos tästä aikoo kaiken hyödyn saada irti, niin ehdottomasti. Tai ei siinä mitään, täältä taas näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.